jotain siitä. Niin, no. No ei. Tämä on niitä mun mietintöä. Kiitos. No tuota oppii lapsia. Ja ottaa helpompi, niin kyllä pitää kattaa. Se ei mitään. Jukki, sä voittaa. Mitä ihmistä? Kami 2 lähtöä. T3. No tää on totta kai pikku, se on torkaapeli aina. Mm-hmm. Voi olla heikko ja sitten on diagonaali, mutta mulla on kehitys keskellä. No Davis on yrittäjä tietenkin, mutta sitä mä en tiedä, se kovin hyvä. Joo, luulen sen. Tornien kehitys ehkä. Niin. Tämä oli jo vähän sellainen asia, että mä en edes viihtynyt tässä, vaikka tässä nyt ei mitään viikaa sellaisen paljon. Tämä on vähän mietin etukäteen, mitä voi olla sulle miellyttäviä. Miksi se vaihda ja ei jos vaihda tuonne Erkki 4. Kumpi te vaan vaihda? Siis vaihtaa tänne? Joo. Ai niin, sä oot silläkin. Oi. Nythän tämä menee kiharaksi tämä kilpailu, eikö me? Niin joo. Siellä on aika ole tasasta tapassa. Jos on vaikka kuinka lailla, niin oli se, että voi varistaa. Mitä mä mietin siitä? Mä tarvitsen siitä, että mä en saa mitään huolta. Mutta ei taas tuolla niin, no.
Tai jos on E-pinen, mikä on tuolla taitamilta, siis sakkeja siellä ja kaikkea. Niin, tämä on miten viisi, niin tietysti on vähän tasossa. Se on selvä. Mä en pitää olla heisko ja mä en saa suoraan. Tietysti siinä on se probleema, että kun sä voit siirtyä siihen loppupeliin, silloin kun sulla upittaa. Kyllä sitä kaikilla sitten jää mä en tosin tiedä, että jos tämmöinen asettelu... Voisiko tässä vielä yrittää, niin, tai olisiko parempaa tosiaan? Itse asiassa varmaan, kun mä luulen, että se on tota... No tää oli ihan fiksua täällä saada vähän kauemmas tätä. No lähinnä jos joku loppupeli, niin, jos joku loppupeli tulee, niin tämä ei tietysti usko, että semmoinen tulee. Mä mietin tässä, että... Niin mä tein tää saki tässä. Niin mä mietin, että jos tuohon yritetään, että laitin noin ensin. Mm-hmm. Tietysti se voi olla varmaan torni D4 siihen. Siinä on varmaan se juuri. Siinä kyllä aina, että se tulee siirtopalkko pois. Niin, jos esimerkiksi tästä kevään näin. Niin sekin. Sun ongelma on se, että tosiaan sun tulee siirtopakko, jolloin mä olin vaihdan tähän ja pelaan torni D5. Joo, ja siis vaikka tässä niin pääsis jossain parhaissa toiveissa tällaisen loppupeliin, niin, niin tota... Niin tää tulee vahvalla, mutta mä siis katsoin, että tässä voisi olla jotain. Siis jossain on niin, no siinä on ehkä, mutta kyllä mä silti jotenkin pidin, että... On ehkä, mä annan tänne ehkä jossain. Niin, siis se, se on, tää on niinku semmonen huono versio sellaista puolustettavasta kukkaista. Niin, no kun tää olis tasapeli. No siinä olisi mahdollisuus. Tää olis tasapeli. Joo, tää sotilas asema on liian huono. Jopa suurmestaritasolla on mua viime aikoina voittaneet välillä tämmösiä asioita. Ei sitä ihan joo, tässä olisi sotilaikaisemmin, että siinä on mahdollisimman, että se oli ihan sellaisia. Joo, ehkä on sellainen kyse, voit pelata tämän muodossa. Täytyy vaan toivoa, että olen nähnyt. Niin, no tietysti, kyllä mä aika varmasti, koska siis, sä mietit siinä, vaikka olisin miettinyt, että olet tiesi mennyt ja sitten mietit, että minä olisin palkkaa. Niin, niin, kyllä on se välisukkia, kun se ei kolme. Tämä tietää teleskoopi. Joo, siis mä niinku itseasiassa, kun pelasin se E3 ja annetaan sitten tuosta B6, niin mä tajusin, että nyt tää ei ole kyllä ihan muun tyyppinen asia. Tää on game tosiaan katsotaan, se on kyllä totta kai. Totta kai. No siis G3. Ei niin suunniteltaan halua. No en mä siinä, mutta vaan itseasiassa se G3 on jotenkin pidempään. Jospain syystä mä sen hylkäsin, koska sitten... Tulee varjattu. No siis sitähän mä siinä mietin, että jos pelasin sen 7 nopeasti, niin voisi lukea sen. Kyllä mä sen ollut varmaa. Edessä putkien väliin, tämä on sellainen ruuhun ja reikin. Musta saa hirveän paljon. Joo, mä niin, että putkoa siinä heti avaksi tosiaan, kun tajusin, että kaikki kotitehtävät on niin kuin mennyt putkoon. Se oli tarkoitus. No joo. Mä oon tehtävä tuossa. Sanoitteko tämän ajan sen tapauksen kiinnostaa? Olisiko siinä heti Daami Senelle jälkeen, että B5 on ollut myös hyvä siinä? Mikä? Daami Senelle jälkeen B5 myös siinä. Niin, omasta ratsulla. Niin sä löit vissiin ratsulla ensin. Niin sä olis varmaan vähän B-peli. Joo, siis totta kai se on asemallisesti siinä kohtaa selvä peli. Joo, se on parempi se.